Tervetuloa historiallisten rikostarinoiden pariin. Me kerromme teille rikoksista, jotka ovat ajan saatossa unohtuneita, historiallisesti kiinnostavia tai muulla tavoin muistelemisen arvoisia tapauksia. Yhteistä näille kaikille tarinoille on kuitenkin se, että ne ovat tosia. Vuonna 1919 Suomeen julistettiin laki, joka kielsi alkoholin hallussapidon ja myynnin. Poliisi ja tullimiehet kävivät epätoivoista kamppailua viinan salakuljettaja vastaan. Tuohon samaan aikaan syntyi myös legenda nimeltä Alkot Niska. Tämä seikkailija ja liikemies piti lainvalvoja pilkkanaan ja onnistui kaikesta huolimatta toimittamaan viisasten juomaa sitä janoaville. Alkot Niska kasvoi Viipurissa 5-lapsisen perheen nuorimmaisena. Sisarukset olivat jollakin tavalla taiteellisia kaikki. Oli oopperalaulajaa, näytelmäkirjailijaa ja tanssia. Alkot oli kuitenkin toista maata. Hän oli enemmänkin urheilumiehiä. Alkot oli hyvin aktiivinen nuori mies, eikä koskaan malttanut olla pitkiä aikoja paikoillaan. Jo kouluaikana Viipurissa Alkot osoittautui taitavaksi jalkapalloilijaksi ja nousi pian joukkueensa kapteeniksi. Niska on, jota kovinkaan moni ei ehkä tiedä, niin Suomen ensimmäinen jalkapalloilumestari vuonna 1908 Unitaksen riveissä. Ja hän sai myös toisen mestaruuden vielä 1916 Kiffenin joukoissa. Ja kaiken lisäksi Niska osallistui Tukholman olympialaisiin 1912. Suomi saavutti silloin jalkapallossa olympialaisten neljännen sijaan ja Niska teki vielä maalin 2-1 johtomaalin Italiaa vastaan. Näiltä ajoilta on peräisin myös eräs tarina, joka kuvaa hyvin Alkotin ongelmanratkaisutaitoja ja pelisilmää. Alkotin piti matkustaa joukkueensa kanssa jalkapalloturnaukseen Moskovaan, mutta oli myöhästynyt junasta. Muu joukkue oli päässyt perille ja hankkinut Alkotille jo varamiehenkin. Joukkueen astuttua moskovalaisen kentän pukuhuoneeseen oli Alkot siellä jo odottamassa. Alkot oli ehtinyt ennen muuta joukkuetta Moskovaan. Oli ottanut selvää siitä, missä peli tultaisiin pelaamaan. Hankki itselleen ajuri ja ajatti itsensä kentälle. Siellä ei enää tarvinnut joukkuejohtaja nyt tehdä mitään muuta kuin käydä maksamassa ajuri, kun Alkotin rahavarat olivat siihen mennessä jo ehtyneet. Alkotin isä tosiaan oli merikapteeni, joten meri kiehtoi poikaa jo nuoresta pitäen. Ja hän opiskeli Nya Svenska Läroverketissä, mutta lähti kuitenkin merille, pestautui purjelaivalle, päätyi Etelä-Amerikkaan saakka. Ja hän myöskin opiskeli tuota merenkäyntiä ja Niska on koulutukseltaan perämies. Vaikka häntä kutsuttiin myöhemmin kapteeni Niskaksi, niin virallisesti hän oli perämies, eli tuo kapteeni oli enemmänkin tuollainen kunnianimi. Välillä matkat ulottuivat pidemmällekin, aina Kuubaan asti. Kielitaito kasvoi. Hän puhui jo muutoinkin aivan puhtaasti suomea ja ruotsia, mutta näiden matkojen aikana alkoi sujua myös saksa, englanti ja muutamat muutkin kielet. Koko elämänsä ajan Alkot rakasti intohimoisesti merta. Viime vuosisadan alkuvuosina valtiovalta päätti, että rahvaan tulisi raitistua. Näinpä asetus kieltolaista hyväksyttiin eduskunnassa vuonna 1907. Sen vahvistaminen lykkääntyi kuitenkin toistakymmentä vuotta, kunnes vuonna 1919 laki astui lopulta voimaan. Tämän jälkeen kaikenlainen alkoholin valmistaminen, hallussapito, maahantuonti ja myynti kiellettiin. Jossakin Keski-Suomessa joutui virkavalta puuttumaan erään yhtiön toimintaa,
Korven keskeltä löysivät nimittäin poliisisedät rekisteröimättömän pontikkatehtaan, joka joutui näin yllättäen lopettamaan toimintansa. Tehtaan johtajille tuli kiire, jokaisen juostessa kuin parhaimmatkin pikajuoksijat. Kieltolaki ei onnistunut vähentämään alkoholin kulutusta, vaan sen sijaan lisäsi sitä. Kun laillisia alkoholijuomia ei ollut saatavilla, kansa siirtyi väkevämpiin, laittomiin vaihtoehtoihin. Kieltolaki saikin Suomessa aikaan ennennäkemättömän viinan salakuljetusrallin. Kieltolain aattona Alkot Niska osti suuren alkoholimäärän eräältä helsinkiläiseltä herra Pletsikovilta. Siksi kun Pletsikov ilmeisesti arveli, että hän ei ehdi sitä myymään ennen kieltolain alkamista. Alkot varastoi viinan ja jäi odottamaan kieltolain alkamista, ja kun kieltolaki alkoi, niin kävi juuri niin kuin hän oli otaksunutkin, että ei se kansan janoa sammuttanut. Niin oli yksi paikka, josta viinaa sai, ja se oli Alkot Niska. Niska ei mitenkään peitellyt tuota myyntiä, vaan se oli yleisesti tiedossa oleva salaisuus, eli jopa kaupunginjohtaja Erik von Frenkel oli Alkot Niskan asiakkaita. Alkotin ystäväpiiri ja rahavarot alkoivat huomattavissa määrin kasvaa, mutta ei se viina loputtomiin riittänyt. Täydennystä ei ollut mahdollista hankkia laillisin keinoin. Onneksi Suomen rajojen ulkopuolella odotti lukuisia Spriilastissa olevia laivoja. Alkot Niska oli kielitaitoinen ja kokenut merenkävijä. Salakuljettajaksi hän oli mitä oivallisin henkilö. Käteistäkin hänellä oli riittävästi, joten hän hankki itselleen veneen ja lähti ostoksille. Alkot oli alkukesän aikana vuonna 1924 kuljettanut ahkerasti Spriilasta ja Saksasta Suomen ja Ruotsin niin kutsutuille tukkuasiakkaille. Yllättäen Ruotsin edustalla tarjontaa oli ollut niin paljon yhdellä kertaa, että merkittävä osa Alkotin kuormasta oli jäänyt myymättä. Hän suuntasi matkansa Suomeen, koska arveli juhannuksen alla tavaran menevän varmasti kaupaksi. Matkalla Suomeen puhkesi ankara myrsky, joka repi laivan purjeet ja katkaisi maston. Alus ajelehti holtittomasti merellä. Apumoottori oli temppuillut koko matkan, mutta nyt se onneksi saatiin toimimaan. Lähestyttiin suursaarta ja Alkot tiesi, että koko ajan riski törmätä tulliveneisiin lisääntyi. Alkot määräsi, että aluksen nimi vaihdettaisiin ja että se purjehtisi nyt Saksan lipun alla. Lisäksi ruumassa oleva viinalasti olisi nostettava kannelle ja peitettävä rikkoutuneella purjeella. Yhden miehistä olisi istuttava purjeen päällä ja paikattava sitä. Ja jos tullimiehet astuisivat laivaan, jokainen puhuisi heille ainoastaan saksaa. Pian tullivene lähestyikin heitä, ja viranomaiset nousivat alukseen. He yrittivät miehistöltä selvittää saksaksi, että miten tämä haveri niin kuin kaiken kaikkiaan oli tapahtunut. Ja tämä röykkien päällä purjeita muka paikkaamassa ollut mies vastasi heille sijaan saksaksi. Tullimiehet ajattelivat, että jaha, että tämä puhukin sitä sellaista niin eteläsaksalaista murretta, jota heidän tietonsa mukaan ei saksalaiset itsekään oikein ymmärtäneet. Tai siis heidän käsityksensä mukaan ymmärtäneet lainkaan. No, kun he eivät mitään selvyyttä saaneet siellä laivalla mistään, niin he luovuttivat ja siinä vaiheessa tietysti tuli Alkotkin taas paikalle ja sujuvalla saksan kielellään saatteli tullimiehet hyvin ystävällisesti pois aluksestaan. Niin saivat suomalaiset juhannuksen viettäjät viinansa. Raidis kansa on vahva kansa.
Ne meistä, jotka väkijuomia tahtovat nauttia, katsokoot yhteisen edun nimessä, miten he juomansa käyttävät. Ihmisenä Algot Niska oli herrasmies. Hän oli lapsuuden kodissaan saanut hyvän tapakasvatuksen. Hän pukeutui aina huolitellusti, käytti Helsingin ja Tukholman parhaiden räätäleiden palveluja, eikä koskaan esiintynyt julkisesti humalassa. Hän oli loistava tarinan kertoja, ja tarinoita hänellä riitti. Komea, hauska ja vieläpä hyvin toimeentuleva Algot herätti huomiota myös naisväen keskuudessa. Kahdesti hän ehti olla elämänsä aikana naimisissa. Ensimmäisen vaimon Magdan kanssa hänellä oli yksi tytär. Toisen vaimon Cecilian kanssa Algot sai pojan. Algot ei kuitenkaan koskaan sopeutunut rauhallisen perheenisän rooliin. Molemmat avioliitot päättyivät lopulta eroon. Algot tahtoi olla vapaa. Hän piti kuitenkin huolen siitä, että hänellä oli erittäin hyvät välit näihin vaimoihinsa ja lapsiinsa koko ajan. Ja aina kun hän tuli matkoiltaan, niin hän toi heille runsaat tuliaiset. Kieltolain jatkuessa salakuljettaja Algot Niskan kekseliäisyys ja häikäilemättömyys vain lisääntyivät. Kerran miehen vene yllätettiin täydessä lastissa Helsingin edustalla eräässä kapeassa salmessa. Hän sai tulliveneeltä pysähtymiskäskyn. Algot vähensikin nopeutta ja antoi aluksensa lipua lähemmäksi tullivenettä. Hän tiesi, että hänen veneensä on huomattavasti nopeampi kuin tullivene. Ja juuri kun oltiin tilanteessa, että tullimiehet olisivat nousseet Algotin veneeseen, hän nopeasti kiihdytti nopeutta ja pakeni paikalta. Tulliveneestä ammuttiin konekiväärillä Algotin veneen perään ja se saikin muutaman osuman, mutta pahemmilta vaurioilta ja vahingolta vältyttiin, koska siinä jo samassa Algotin vene kääntyi kallioisen luodon taakse pois näkyvistä. Algot Niska ei pitänyt itseään minkäänlaisena rikollisena, enemmänkin seikkailijana. Toki hän tiesi, että teki väärin, mutta se oli hänelle suurta peliä, kissa- ja hiirileikkiä poliisin kanssa saaristossa. Niska pakeni nopeimmilla veneillä, tuli veneitä, harhautti heitä. Se oli tavallaan tällainen herrasmiessopimus. Totta kai poliisit yrittivät ottaa häntä kiinni, mutta eivät pitäneet Niskaa tavallaan pahana rikollisena, koska Niska ei koskaan esimerkiksi käyttänyt väkivaltaa eikä muuta. Ja jos hän joutui kiinni ja menetti lastinsa, niin se oli vain huonoa tuuria. Kun tullimiehet alkoivat saada käyttöönsä nopeampia veneitä, salakuljettajat kehittivät puolestaan uusia keinoja hämätä näitä. Spreekanistereita alettiin hinata erikoisvalmisteisissa torpedoissa veneen perässä vedenpinnan alapuolella. Jos tullivene osui kohdalle, köydet katkaistiin ja lasti painui pohjaan. Paikka merkittiin muistiin ja saalis käytiin noutamassa myöhemmin. Algot Niska tunsi Suomen ja Ruotsin saaristot kuin omat taskunsa. Kerran jälleen eräs tullivene yllätti hänet, mutta Algotpa halusikin, että se lähtee taka-ajoon. Niin tapahtui ja niin siinä kävi, kun Algot oli suunnitellutkin. Sokkeloisessa saaristossa tullivene veti saman tien matalalle riutalle ja jäi pohjastaan siihen kiinni. No Algot ei sillä kertaa joutanut tietystikään jäädä enempää paikalle, koska hänen piti käydä se oma pirtulastinsa purkamassa jonnekin. Ja niin kävi. Seuraavana aamuna hän toki tuli paikalle. Kohteliana miehenä veti tullimiehet, no ehkä aika happamat tullimiehet, ensin irti luodosta tai riutasta ja sen jälkeen väljemmille vesille. Lennokkaat salakuljetustarinat olivat suosittuja kieltolain aikaan. Salakuljettajista tehtiin sankareita ja Algot Niskasta tuli elävä legenda. Tulli- ja poliisiviranomaiset kokivat oman työnsä välillä turhauttavana. He tekivät työtään vaativissa ja vaarallisissakin olosuhteissa ja vain murto-osa laittomista lasteista onnistuttiin lopulta takavarikoimaan.
Tulitaistelujakin merellä käytiin, mutta Alkotin ei tiedetä osallistuneen niihin. Häntä ei pidetty väkivaltaisena miehenä. Vuonna 1927 Ahvenanmerellä tapahtui kuitenkin kummia. Algot Niskan vene kolaroi tulliveneen kanssa. Tullin vene vaurioitui ajokelvottomaksi ja veneessä olleet miehet pelastautuivat kapteeni Niskan alukseen. Toisella tullimiehistä oli ollut pistooli, jolla oli ammuttu muutama laukaus ilmaan. Algot kertoi tästä tapahtumasta niin, että tullivene oli ollut väärällä reitillä ja vähän niin kuin ikään kuin olisi siten aiheuttanut koko haverin. Ja että kun hän oli rauhoittelemassa veneeseen noussutta tullimiestä, niin tämän asia olisi silloin vahingossa lauennut. Tullimiehet sen sijaan väittivät Algotin heitelleen pirtukanistereita mereen yrittäen sen jälkeen pakoon. Kun tämä ei ollut onnistunut, Algot oli ohjannut veneensä suoraan kohti tullivenettä ja hyökännyt toisen tullimiehen kimppuun ja yrittänyt riistää tämän aseen itselleen. Asiassa suoritettiin tutkinta ja vasta lopulta hovioikeudessa asiaan tuli päätös. Siellä hovioikeus katsoi, että Algot Niska oli syyllistynyt virkamiehen väkivaltaiseen vastustamiseen ja väärään ilmiantoon ja antoi hänelle 6 kuukauden vankeustuomio. Algot ei hyväksynyt koko elämänsä aikana tätä saamaansa tuomiota. Hän piti sitä oikeusmurhana. Hän valitti siitä useita kertoja muun muassa oikeuskanslerille, mutta tuloksetta. Algot Niska vietti elämästään Suomen sekä Ruotsin vankilossa yhteensä yli 2 vuotta, eikä tiettävästi koskaan yrittänyt paeta. Hän oli mallivanki, joka iloisena ja huumorinsa säilyttäen noudatti kuuliaisesti kaikkia vankilan sääntöjä ja vapautettiin hyvän käytöksensä ansiosta aina ennen määrä aikaansa. Vuonna 1928 Algot Niska jäi kiinni Ruotsissa. Ja Suomesta pyydettiin hänen luovuttamistaan, johon myös suostuttiin. 2 ahvenanmaalaista poliisia lähti häntä noutamaan Suomen Turkuun. Laivalla Algot käyttäytyi vartioitaan kohtaan hyvin ystävällisesti. Pian hän sai liikkua laivalla ilman jalka- ja käsirautoja. Hän kertoi vartijoilleen tarinoita ja pian kaikki nauttivat ateriasta yhdessä hytissä, nauttien toistensa seurasta. Jonkin ajan kuluttua Algot valitteli pahoinvointiaan ja pyysi päästä kannella olevaan WC:hen. Sieltä tultuaan Algot tönäisi vartijat kumoon, juoksi kannelle ja hyppäsi kaiteen yli mereen. Laivalla tehtiin hälytys ja vartijat soutivat alaslasketulla veneellä läheiseen asumattomaan saareen. He eivät kuitenkaan löytäneet sieltä ketään. Myöhemmin paikalle saatiin poliisikoira, jonka suosiollisella avustuksella Algot löytyi tiheän pensaan alta. Mies oli kylmissään, mutta hyvän tuulinen. Ainoa asia, mitä hän pahoitteli, oli se, että siellä saarella ei ollut häntä odottamassa vene, jonka siellä piti niin hänen aikaisempien sopimustensa mukaan olla. Tuon ajan pirtubisnes oli todella suurta bisnestä, että monet rakensivat omaisuutensa sillä. Niskalla tuo raha poltti aina taskussa, että hän kuitenkin liikevaihdoltaan oli varmastikin suuri liikemies, mutta hänen maineensa oli suurempi kuin hänen lopullinen omaisuutensa. Ja eräs toinen salakuljettaja hieman katkerana totesi, että hän on hankkinut kivitalon tällä bisneksellä ja mitä Niska on saanut. No, Niska siihen hymähti ja kertoi, että hauskaa on ollut. Kieltolain aikainen laiton ja valvomaton viinantuotanto aiheutti salakuljetuksen lisäksi lukuisia muita ongelmia.
Kansalaisten itse huolimattomasti valmistama viina saattoi sisältää metanolia, joka jo pieninä annoksina voi aiheuttaa sokeuden tai jopa kuoleman. Väkevä viina aiheutti muutenkin terveydellisten ongelmien suurta kasvua. Myös väkivaltarikollisuus kasvoi merkittävästi ja se taas sitoi poliisia, jonka resurssit taas olivat muutoinkin aivan liian pienet. Kieltolaki päätettiin kumota pitkällisten neuvottelujen jälkeen vuonna 1932. Siitä lähtien Algot Niska harjoitti salakuljetuspuuhiaan Ruotsista käsin. Mutta ajat eivät olleet enää samat. Suomen kieltolaki oli kumottu ja Ruotsissa tingittiin yhä enemmän hinnoista. Kilpailu oli koventunut. Algot Niskan salakuljettajan ura oli katkolla, mutta ei sentään vielä loppunut kokonaan. ...1930-luvun loppupuolella Saksassa vieraillessaan Algot Niska joutui todistamaan, mitä Hitlerin vainot merkitsivät juutalaisille. Synagogia ja juutalaisten kauppoja poltettiin. Ihmisiä pahoin pideltiin. Alkoi kuulua tarinoita leireistä, jolle juutalaisia oli alettu järjestelmällisesti kerätä. Harvojen kerrottiin palanneen näiltä leireiltä. Talvisodan aattona Niska tapasi Helsingissä juutalaisen Albert Amtmanin, joka kertoi Berliinissä olevassa vaimostaan, joka ei päässyt sieltä pois. Hän ajatteli niin, että hän voisi ansaita hyvät rahat salakuljettamalla juutalaisia pois Saksasta. Hänen helsinkiläiset ystävänsä saivat erään Uudenmaan lääninhallituksessa työskentelevän virkailijan anastamaan sieltä tyhjiä Suomen passeja. Ja nämä tyhjät passit toimitettiin Algotille Saksaan. Algot neuvotteli salakuljetettavien henkilöiden kanssa hinnat valmiiksi ja kun niistä oli sovittu, hän kirjoitti heille sopivan passin. Mielikuvitusta Niskalta ei puuttunut. Eräryhmä hän salakuljetti rajan ylitse niin, että hän pukeutui itse sirkusdirektööriksi ja tuon perheen tyttärineen puki taas trapetsitaiteilijoksi ja näin. Tämä sirkusryhmä sitten meni näillä väärillä passeilla ylitse rajan Niskan johdolla. Eräät väärennetyillä passeilla matkustaneet juutalaiset olivat ottaneet vastoin Algotin ohjeita matkalle mukaan omia arvoesineitään. Tämän takia he jäivät tullissa kiinni ja Algotin liiketoimet alkoivat hiljalleen paljastua. Hänen Saksassa toimineet avustajansa pidätettiin ja Algot itse etsintä kuulutettiin koko Euroopan alueella. Alkoi ankara pakomatka. Hän pakeni halki Baltian ja saapui lopulta Tallinnaa, jossa hänen sikäläiset ystävänsä hankkivat hänelle soutuveneen. Ja sillä soutuveneellä Algot lopulta palasi kotimaahansa Lopen uupuneena ankaran pakomatkan jälkeen. Oltiin talvisodan kynnyksellä ja Algot oli 51-vuotias. Sodan jälkeen Niska yritteli edelleen pientä salakuljetusta, mutta se ei tuntunut oikein onnistuvan. Hän oli istunut muutamaan otteeseen pienen tuomion vankilassakin. Veri paloi edelleen tuonne merelle, mutta Niska oli vanhentunut mies, hieman sairaaloinenkin jo. Hän haaveili maailman ympäri purjehtuksesta pariinkin otteeseen, osti muutaman laivan, osin velkarahalla, rahat loppuivat, laivat jäivät karikoille Tanskan salmiin ja loppujen lopuksi tuonne Euroopan satamiin, niillä ei koskaan menty maailman ympäri, velkojat olivat perässä, eli tuo Niskan suuri tähti alkoi pikkuhiljaa sammua. Tuo jatkuva reissaaminen ja monenlainen liikkuminen oli lyönyt leimansa ja vaati veronsa. Ja vuonna 1951 Antwerpenissä Algotilta puhkesi vatsahaava, joka jouduttiin leikkaamaan. Leikkauksen jälkeen hän siirtyi Suomeen ja asui eri puolilla Helsinkiä.
Näihin aikoihin Algot palasi muistelemaan menneitä vuosiaan nimenomaan juutalaisten auttajana ja julkaisi oma elämäkerrallisen kirjan nimeltään Yli vihreän rajan. Jumala suojelee salakuljettajia, sanovat vanhat saaristolaiset. Ja niinpä minun on tänä päivänä jopa ihmeteltävä hyvää onneani, Algot pohti kirjassaan. Hyvä onnikaan ei lopulta riittänyt, kun syksyllä 1953 hänellä todettiin aivokasvain. Tuolta sairaalamatkalta niska ei enää palannut, vaan lopuksi sitten kuoli köyhänä. Ei kuitenkaan unohdettuna, että kyllä häntä kävi vierailemassa katsomassa muun muassa hänen tyttärensä ja hänen lapsenlapsensa. Hän oli pidetty isoisä. Ymmärrettiin, että hän oli seikkailija omalaatuisensa persoona. Hänen jälkiensä jättämistä muistiinpanoista on voitu lukea, että olen köyhä kuin kirkon rotta, mikä ei tietenkään anna mairittelevaa kuvaa minun liikemiestaidoistani. Mutta olenko milloinkaan väittänyt olevani liikemies? En toki. Olen ollut mukana pelkästä seikkailun halusta ja halusta viettää vapaata, ei arkista elämää. Algot Niskan persona on kiehtovan ristiriitainen. Rikollisen toimintansa lisäksi hän tuli tunnetuksi suurena hyväntekijänä. Hän oli sivistynyt herrasmies, joka halusi vain elää omien sääntöjensä mukaan ja olla oman elämänsä herra. Mutta kenties parhaiten häntä kuvaa sana seikkailija. Kiitoksia seurastanne. Näkemiin.